Heipä hei taas! Tänään meillä onkin vuorossa, yllätys, kanalan remontointia. Onkos meillä täällä ketään? Siellähän on heti Keijo, kun täällä on vastassa ja Sipsi ja joku kukkopoika tuossa miettimässä. Mut joo, ideana olisi se, että tuo hökötys tuosta lähtee. Tehdään semmonen hyvä orsi niille, missä ne voi olla möllöttää. Saisiko tätä vähän kauemmasta? Ei tätä saa vaan lähemmäs. Mut joo, tehdään semmonen hyvä, varmaan tehdään se näin päin. Tohon seinään. Sellainen orsi, missä ne pystyy sitten olemaan talvellakin. Tehdään sellainen suhteellisen simppeli, koska simppeli on kaunista. Ja sieltä tulee muitakin uteliaita. Niin lähdetään siitä liikenteeseen, että ruvetaan vähän burkamaan. Kauhean hommahan mä tuon kanssa tein, mutta se on kyllä hyvä tuo noin, että mulla on siellä hiekkaa alla. Siellä. Joo. Siellä on hiekkaa alla, mä sitten tuolla hiekka lapiolla. Sieltä kaivoin niitä kesällä, että pysy sitten. Ötökät ja muut vastaavat sitten vähän pienempänä. Mut joo. Mitäs kato, jos mä saan teidät johonkin laitettua kiinni, että mulla nyt sitä telinettä tässä on. Onko pakko tulla huutaa tänne? Katsotaan, saan jonkun telineen teille tähän, että pääsee sitten riemuamaan. Siinä on meidän fasaani. Hullukukko. Jes. Tässä purkaessa löysin tämmöstä ihanaa ötökkää täältä. Et ei se ihme oo, että kanat on ollut vähän varpaillaan tuolla nukkuessa. Pistetään niillä vähän se lähtökyytiä. Oho, nyt se olisi vanha orsi purettu siinä. Pitäisi ruveta vähän kaivamaan ja rakentaa uutta. Jes, no niin, tästä se lähtee. Uteliaat työjohtajat on siellä kanssa. Ensimmäinen orsi paikallaan. Mä teen vielä muutaman niitä tuolla. 2-3 riittää. Noniin, nyt siinä on muutama lauta jo siihen laitettu. Seuraavaksi pitäisi niille jonkinnäköiset systeemit, että pääsee tonne munintalaatikoille sitten. Katsotaan minkälaisen keksin siihen sitten. Tää on hieno. Noniin, nyt on vähän laajakuvaakin tässä menossa. Siellä on 2 tyytyväistä asiakasta siellä kokeilemassa. Miltä maistuvat? Onkohan tuo liian korkealla tuo? Ei sinnehän me oikein pääse, mutta se nähdään sitten ensi yönä, miten nämä asettuu tässä. Että kyllä etsii paikkaansa. Varmaan osa yrittää mennä tonne, mutta pitää nostaa pois sieltä sitten. Vähän helkeytyi kyllä tää näppärästi. Laitoin ruoka ja juovat tonne. Tuossa on sitten talvisi uloskäynti tonne kasvihuoneeseen ja täällä on sitten näille kaivat tonne samaan ääreen mahun, niin saadaan nekin vähän naksua ja siinä on pako-ortta siinä, että voivat sitten hyljätyt olla siellä paossa. Pitäisi kyllä varmaan tähän joku ruoka-astia kanssa laittaa sitten. Pitäisikö toi nostaa tohon. No katsotaan, seurataan tilannetta. Jees, ei kai siinä. Siinä on nyt tän sinne sitten tehdään talveksi pehkua, katsotaan lähteekö pöhisemään ja saadaan sitten neideille ja herroille sitten vähän lämpöä sitten. Juu, ei muuta kuin kohti uusia seikkailuja. Tehdään tämmönen kanazoomi tähän. No niin, nyt on. Sanotaan, että se on valmis nyt, eli tosta nyt hävisi se orsi pois. Laitoin noin vararuokailumestat niille. Se varmaan tulee se 3. siihen, niin tää häviää tästä kokonaan, kun ne tuppaa heittelemään sitä ruokaa sieltä. Mut joo, kun tässä on nyt tää heidän pääorsimesta. Siellä on sitten tonne pari tommoista pientä ja tonne kans tollasen hauska. Näyttää, että se jatkuu tossa, mutta se onkin. Tuohon tulee tollainen pieni uloke. Mä en tiedä kauan siinä, mulla menee hermo, kun mä siihen kuitenkin lyön koko ajan itteeni, mutta ei se haittaa. Mä pistin noin umpeen tosta, laitoin kananruoka-astiat ja meidän kanalasysteemi laitoin tonne. Sitten meidän pitää
tohon laittaa joku verhosysteemi, että sieltä tulee valo, mutta ei pääse ilma enää kulkemaan niin vapaasti siellä, että se jää vähän sitten tännekin sitä lämpöä. Mut joo, tämmöttinen. Tonne tuli mun siivousvälineet. Ja tuolta sitten mennään sinne. Tämä kaivoin täältä. Tää mulla oli viime talvenakin tää. Siinä on se ongelma tossa, että kun ne jäi tonne nukkumaan, kun se oli auki, kun se oli aika korkealla, niin ne menee nukkumaan tonne. Ja nyt tää on sen verran alempana, että se toivottavasti ne ei mene sinne nyt nukkumaan, tai sitten täytyy taas kehittää jotain. Ja ruuat on ton pahvin takana tuolla. Tänne tulee nämä rehusäkit. Tää on vaan tässä tää pahvi, ettei ne sinne mene. No, en mä nyt yhdellä kädellä, mutta siellä on 3 säkkiä ruokaa tossa. Ei sen ihmeellisempää. Tähän tuli nyt tää syöttömesta. Tossa on toi mun... Mikä tää? No, siitä mä kuitenkin näen nämä lämpötilat sitten tällä kameralla. Seurailen niitä. Ja mitäs muuta mä tänne tein? Ei miekään muuta. Nyt toivottavasti ne kaikki löytää ortensa tuolta, missä ne nukkuu. Ne kaikki sonta periaatteessa tohon, ne varmaan menee taas nukkumaan tohon orrelle. Mutta se nyt on sitä. Ei voi minkään. Mut joo, tohon mä teen 3. tuollaisen mehuämpäri ruokintasysteemin niille. Siinä on se huono puoli, että kuten huomaat, että ne vielä pystyy heittelemään sieltä sitä safkaa mäkeen sieltä. Mutta kyllä se on paljon pienempää, mitä se tossa on. Tuo on kyllä silleen hyvä, kun siihen mahtuu melkein säkillinen kerralla. Ja Joo, ei kai siinä sen kummempaa. Laitetaan vähän teille kanaliveä tähän loppuun ja laitetaan joku kiva musiikki siihen. Aivan. Laitoinhan mä tietysti tähän muutaman laudan kanssa, niin tähän pystyy pehkuun nostamaan sitten. Tää varmaan laittaa lisää niitä, jos se näyttää siltä, että se ei riitä, mutta kyllä pitäisi riittää. Valtava kokoinen tää meidän kukkopoika. Valitettavasti siitä tulee kohta puolipaisti. Tässä nyt saa aikaiseksi. Siitä lähtee tää kaveri. Toi kaveri. Missäs toinen? Siinä on yksi uhri taas valitettavasti. Ja jossakin vielä yksi. Yksi kaveri vielä jossain, joka lähtee. Siinä on tää meidän sipsi, se joka syntyi muista erillään. Se on
vanhempi kuin nämä meidän muut pärppänät. Kuukauden verta kun se on. Kyllä me saman tien ne melkeinpä pistettiin yhteen, mutta kyllä siitä valitettavasti tuli pahnan pohjimmainen siitä. Oli liian kiltti tähän hommaan. Liian kiltti tuli siitä. Ei oikein sopeutunut näiden muiden mukaan. Nyt tuli vanhempi rouva tänne. Pitää jöötä. Varmaan lähtee jengi liikenteeseen. Taitaa olla porukan ulosmenon aika nyt, kun tuli vanha rouva sisään. Ja kuningaskin tuli syömään välillä. Aika lähelle kaveri uskalsi tulla se. Ei ole varsinaisesti ollut mikään hirveä sylikana tai sylikukko ikinä vielä. Täällä touhunut, niin se on nyt päästänyt mua paljon lähemmäs koko ajan. Ei nyt vieläkään mielellään syliin. Ei nyt ole tänään vaan uudettiin putkaa oikein. Mitäs siellä tapahtuu? On niin. Bileet ohi. On se komia kukko. Mie tykkään. Ei ole hirveän värikäs, mutta on mustavalkoinen. Mie tykkään kovasti sen väristä. Tai värittömyydestä sanotaanko. Siinä taitaa olla kiire. Vanhoja kanoja. Olemaan pikkuhiljaa. Ei enää montaa vuotta varmaan enää kavereilla on jäljellä sitten. Jos tänä syksynä alkanut tulee 2 munaa 5 kanasta, niin se ei ole kovin hyvä enää. Mä veikkaan, että se meidän kaikista vanhin, niin se on lopettanut munina nyt. Se on ollut kaikista pisimpään munimatta tässä. On tullut vain 4 munaa normaalisti. Siitä kaivetaan sitä. Ruoka lentää. Kun se menee tohon maahan, niin se on sitten häviö. Se on sitten menetettyä safkaa ja rahaa. Sen takia mulla oli aika kovat toiveet näihin. Ja pitäisikö siihen liimata joku täppä vielä siihen. Täppä tuohon vielä laittaa. Ei onnistus niin helposti se heittäminen. No joo, eiköhän se kanalive ollut tästä nyt. Kanavideo ollut tässä näin. Palataan.